siinä niitä se tuo sen pitää katsoa punaista, että pistikää hän sen tappaa. Ja kyllä se itse sitä paikkaa. Rippaku. Diyan sa Continental na yan, nagtrabaho ang aking mga biyena nung araw. 25 years or 30 years. Sa bahay ng aking mga biyanan. Se siellä on ja räkytti ja kissa peljästyi ja ei tullutkaan siinä sitten sitä kotiin. Meni muutama minuutti ennen kuin sitten se kissa uskahti mennä tukkäkin päin. Se oli oikein pahalla päällä. Laki näin jään. Käy nyt tuota.